Raskasta joulua -konserttikiertue on pysähtynyt Ouluun ja yksi illan odotetuimmista esiintyjistä on Floor Jansen, jonka jouluperinteet jakautuvat usean maan kesken. In Sweden and I noticed it here in Finland too, there are stronger traditions that are very involved around the same kind of food. It's very important you eat your latiko, or in Sweden you really eat yourself senseless to fish. So I'm finding my way and also enjoying food that I do eat. Floor Jansenin ääni soi tarvittaessa korkealta ja kovaa. Tänään se soi lisäksi usealla eri kielellä. I mean, it's actually four languages, because with Ave Maria, it's even some Latin. Big challenge. I mean, it's the whole language. Both are in a different like position in the mouth. So you form vowels and words differently. And then, of course, there's the difference in an R or an R. Really, in the beginning, I just really, really, really struggle and study to get jouluyö, which is still remarkably hard to pronounce when you don't sing it. Been practicing my Finnish little bit, but I'm still quite sure everybody else here in the room does better than me. So please join me and sing with me, will you? Oh,
yleisö! Olen saanut tiedon korvanappiini, että ilmeisesti kaikki talon istumapaikat ovat muuttuneet seisomapaikoiksi. Erinomaista! Tässä on virta! Jaksaako vähän pomppia, Oulu? No niin! Joka kaikki nyt laulamaan on poika.
Tommin Kimmo muisti hauskan detaljin. Tänään on John Lennonin kuolinpäivä. Terveisiä. Taas tultiin jouluun ja riemuita saa, kun vuosi on mennyt, käy uusi oven tähän. Näin pääsimme jouluun, on valkea maa, vaan ystävät rakkaat on toivottavaa. Jouluilan jälkeen vielä iloita voi, ja tulevat päivät veis pelkomme pois. Näin pääsimme jouluun ja valkeamaan, vaan vielä niin on toivottavaa. Me pääsimme jouluun, se takaako sen, että maailma kerran ois onnellinen. Jos jouluilan jälkeen vielä iloita voi, ei parempaa lahjaa. Ja tulee
No niin. I think there's starting to be too many familiar faces. I gotta figure out something else to say. Or do you want to say something about this? Well, this is the part where he tells everybody that this is the first time that we sing together ever. I'm but a we don't notorious seem to get away liar. With it. Minä valehtelen. Ollaan me vedetty pari kertaa aikaisemminkin tää treeneissä. Eiköhän mennä biisiin.
Kiitos paljon. Kiitos paljon.